Tuossa kun olen koonnut tällaisia profeetian sanomia vuosikymmenien takaa, niin kaikki tällaiset, jotka minä olen pitänyt Jumalan antamina sanomina, nythän tulee paljon ihan humpuukia, mutta tämmöisiä, mitkä on Raamatun mukaisia, niin muun muassa Toivo Koilon sanoma oli tuolla Turun talvipäivillä vuonna 80, ja sitten on tämä Viljan Puutin sanoma, ja tämä Atsusan kadun, te olette kuullut näin varmaan aikana, Atsusan kadun sanoma, ja sitten tämä Emmanuel Minoksen saama sanoma sieltä vanhalta mummulta, jotka kuvaa tätä meidän aikaa. Niin kaikissa on sama piirre, että tämä meidän aika on semmoinen aika hengellisesti, että mennään kohti keveyttä, yhä keveämpään ja keveämpään suuntaan. Ja tällaiset raamattutunnit ja rukoushetket, ne ei enää kiinnosta kuulijoita. Mutta tämmöinen viihde, musiikki ja tämmöiset tapahtumat, ne vetää sitten paikat täyteen. Ja näissä kaikissa on se sama ilmoitus että, ja suunta, että ihmiset menevät yhä enempi maailman henkeen, uskovaiset. Nyt mä puhun Suomen yleisestä Sionista. Ja tämä on erittäin murheellista, koska tämä oikeastaan seurakunnan johtajien vika. Taivutaan pikkuhiljaa tähän maailmallisuuteen ja se syöpyy ja tulee sitten sisään. Ja nyt kun mä keräsin tällaisia asioita, jotka liittyy tähän samaan, mitä Seija toi tuossa esiin, että kuinka nämä käsitykset on muutettu, niin tämä tekee varmasti sen niin vaikeaksi huomata, että mikä tässä oikein muuttunut ja monet vilpittömätkin sanan kuulijat menee ihan vilpittömästi väärään. Eivät he tahdo mennä väärään, mutta he menevät sen tähden, että kuullaan niin vähän enää tätä aitoa raamatullista julistusta. Ja esimerkiksi nythän Suomeen tulossa taas tämä David Herzog, aivan ihmekaveri. Niin tämmöiset puumithan nyt on menossa, ja sitten tämä Todd Bentley on tulossa. Mä luen nyt muutama ajatuksia, ja tiedetään, että varoitetaan muitakin, ettei lähde näiden tilaisuuksiin. Karismaattisissa piireissä eletään nykyisin voimakasta enkelipuumin aikaa. Kohuevankelista Ted Bentley kertoo hänelle tyypilliseen tapaansa hyvin väkivaltaisesta kohtaamisesta enkelien kanssa. Healing Room perustaja ja johtaja Cole Peace kertoo puolestaan saaneensa energiaa enkeliltä vedellä toimivan auton piirustukset. Penny Johnson taas kuvailee, että kuinka hän seurueineen herätteli enkeleitä kirkumalla ja soittamalla soofaria autiomassa. Herzog nostaa enkelikokemuksista kertoessaan esimerkiksi saarnaaja William Branhamin, herätysliikkeen historiaa tunteville Branham enkelikokemuksineen ja opillisine harhoineen on jäänyt mieleen lähinnä surullisena ja varoittavana esimerkkinä. Kultapölyn lisäksi kirkkauden läsnäolosta todistavat ilmassa leijuvat höyhenet. Herzogin mukaan eräs höyheniä tutkinut asiantuntija oli todennut, ettei hän koskaan maan päällä ollut nähnyt mitään vastaavaa. Asiantuntijan nimeä saati hänen yhteystietojaan Herzog ei kuitenkaan paljasta. Yhdysvalloissa Pohjois-Karoliinassa toimiva Christian Risit Service pyysi tutkittavakseen kirkkoihin ilmestyneitä höyheniä. Saadut näytteet lähetettiin pätevän ornitologin tutkittavaksi. Arvostettu lintutieteilijä David H. Ellis totesi niistä, lähettämänne höyhenet ovat selvästi tavallisia linnun höyheniä. Ei ole mitään syytä olettaa, että ne olisivat jotain muuta kuin linnun sulkia. David Herzogin harjaantunut TV-esiintyminen luo uskottavuutta hänen tarinoilleen. Monien hengenheimolaisten lailla hän tukeutuu isämeidän rukouksesta lainattuun, mutta asiayhteydestä revästyyn kohtaan maan päällä niin kuin taivaassa. Siitä sitten vedetään mitä oudoimpia johtopäätöksiä ja tulkintoja. Ja nyt tämä ojareski on niin pielessä tässä, että puolustaa valtavasti tämä Herzogin tuloa ja tätä mainostetaan. Voin teidänkin sähköpostiin tulla kutsuja. Mullekin tuli, että tulkaa näihin tilaisuuksiin. Eli meidän on syytä varoittaa, kun me tunnetaan uskovaisia, jotka on kiinnostuneet ja innostuneet näistä ja ovat lähdössä, etteivät menisi, koska siellä on henkivallat takana. Pimeyden eksyttävät henkivallat. Sitten mä sanon muutamia ajatuksia nyt tästä, mitä haluan raamatustakin sitten tuoda esiin. Tämä uusi karismaattisuus, just mistä Seija puhui, niin tämähän luo tällaista kuvaa, että nyt seurakunta
valmistaa maailmaa siihen, että Jeesus voi tulla. Eli tämä vahvistuu ja vahvistuu ja alkaa yhä valtavia voimatekoja tapahtumaan ja sitten Jeesus tulee valmiiseen maailmaan. Tämä on juuri päinvasta, mitä Raamattu sanoo. Mehän mennään Sodoma ja Gomoran tilannetta kohti, me mennään Noa-aikaa kohti, että löytäneekö hän uskoa, kun hän tulee. Eli tämä aika, missä me nyt eletään, tämä on niin eksyttävä aika, että kun eskatologisessa puheessa Jeesus alkaa puhumaan Matteus 24 tästä tilanteesta, niin hän ensimmäiseksi sanoo näin, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Sitten hän lähtee selvittämään sitä tilannetta, mitä tapahtuu. Ja jos ei me uskovassa niin kuin ymmärrä tätä, että Jumala tarkoittaa meidän parasta, Jumala haluaa, että kukaan ei eksyisi, niin on surullista, että valtavat massat tänä päivänä liikkuu, jos jotain ihmeellistä tapahtuu, niin sinne rynnätään. Kyllä Jumala vahvistaa sanansa sitä seuraavien merkkien kautta, niin kuin sisko kertoi tuossa parantumisessa, niin niitä kuuluu. Ja jos me pysytään Jumalan sanassa, niin kyllä Herran toimii ja vahvistaa sanansa. Mutta meidän ei tarvitse lähteä sille linjalle, että se voima on numero ykkönen, vaan Jeesus on numero ykkönen. Ja meidän ei tarvitse yrittää suurta uskoa saada, vaan pieni usko suureen Jumalaan. Kun me opimme tuntemaan häntä, niin silloin meidän uskomme ja luottamuksemme kasvaa automaattisesti. Mutta jos me pumpataan isoa uskoa, niin meillä ei sitä loppujen lopuksi ole yhtään. Muutamia termejä, joka ilmestystietouden mukaan tuomana on nyt luonut uutta merkitystä. Yksi, käsitys Jeesuksen Kristuksen persoonasta. Joidenkin karismaattikkojen mukaan Jeesus oli meille ihmisenä esimerkki siitä, mitä jokainen Pyhän Hengen voitelun saanut kristitty voi olla ja tehdä. Tämä ei pidä alkuunkaan paikkansa. Sitten raamatullinen ihmiskuva. Uusi ihmistietoisuus julistaa profeetallisen sukupolven nousua, joka tuo voitelussa Jumalan kuningaskunnan maan päälle. Uskovilla on valtuudet tehdä maa ja kaikki, mitä siinä on, itselleen alamaiseksi. Tämä on juuri sitä harhaa. Asenne Raamattuun. Monissa uuskarismaattisissa piireissä Raamatun opiskelu asetetaan usein vastakkain innoitetun ilmestystiedon kanssa, eli reemasanan kanssa, joka puolestaan on synnyttänyt monia kyseenalaisia oppia. Eli on tuotu Raamatun rinnalle niin mukamassa Jumalalta saatuja ilmoituksia, että ne on sama arvoisia joku Jumalan sana. Ja tällä johdetaan sitten vilpittömiä uskovia harhaan. Opetus Jumalan valtakunnasta. Ihmeet on perinteisesti nähty todistuksena evankeliumin voimasta. Monet uuskarismaattikot näkevät ne nykyään merkkinä alkavasta vallankumouksesta, jonka voittoisa ja voideltu seurakunta saattaa loppuun maan päällä. Voideltujen kristittyjen edellytetään ottavan haltuunsa politiikan, talouselämän ja kulttuurin. Eli juuri tämä tällainen minä, ihmisen suuri ego, tämä tuo sitä harhaa. Nyt aikanaan tähän kirjaan seurakunnan ylösotto ja valtakuntien tuho, niin toin tästä ekumeniasta ajatuksia, ja tämä ekumeniahan on yksi näitä suurimpia harhoja, jotka johtaa jopa vapaita suuntia harhaan. Tämä ekumenia perustuu tähän maailman kirkollisneuvoston kokoukseen, ja se perustettiin vuonna 1948. Ja mä luen tästä nyt tämän toimintaohjelman, joka näyttää näiden vuosikymmenen aikana mennyt juuri tähän suuntaan. Eli tässä näkyy nyt ne kaavat, mitä 1948 tämä kirkon maailmanneuvosto suunnitteli, niin kuunnelkaapa tarkkaan. Uusi maailmanjärjestys on tulossa. Koska käännyttäminen kristityksi on liian hidasta, on käytettävä muita keinoja. 2. Painopiste kehitykseen, sosiaaliseen toimintaan ja ihmisten vapautumiseen, parempi tämänhetkinen elämä. 3. Korostetaan jumalasuhteen sijasta ihmisen suhdetta toiseen ihmiseen. 4. Puhutaan vähemmän synnistä vapautumisesta, mutta sen sijaan paljon vapautumisesta koskien köyhyyttä, muukalaisuutta ja ahdistusta. 5. Lakataan lähettämästä lähetyssaarnaajia käännyttämään ihmisiä muista uskonnoista meidän uskontoomme. 6. Lakataan murehtimasta, kuinka saadaan seurakuntiin uusia jäseniä. Kiinnitetään huomiota siihen, miten tämänhetkisiä seurakuntia voitaisiin vahvistaa. Näin seurakunnilla olisi enemmän poliittista ja sosiaalista valtaa maailmassa. 7. Otetaan hallintaan kaikkien kirkkokuntien lähetysjärjestöt, hallintojärjestöt kontrolliin. 8. Otetaan hallintaan opisto- ja kirjapainot, näin on saatu läpi uudet normit ja tavoitteet valmistuville papeille. 9. Muutetaan kotoisten termien merkitykset. Eikö ihmeellisesti saaneet läpi tätä asiaa? Kun tänä päivänä tarkastelee tätä tilannetta, niin juuri tähän suuntaan on menty ja aika lailla loppupisteessä myös ollaan. Eli nämä tavoitteet on saatu. Ja se on surullista, että
hyvä menee parhaimman edelle. Jos seuraatte tänä päivänä lähetyskirjatekijää, mihin hamutaan rahaa, niin harvo enää kuulee, että niin siellä julistettaisiin evankeliumia, vaan tämmöistä sosiaalista työtä. Eli tämä evankeliumin iankaikkisuusnäkökanta on kadonnut, ja nyt vaan autetaan ihmisiä siinä tilanteessa, että heillä menisi asiat paremmin. Tämä on hyvä asia. Mutta jos evankeliumi jää julistamatta, me tehdään valtava karhunpalvelus sille sanomalle, että meidän tulee julistaa Kristusta kaikkialla maailmassa. Ja surullista, vapaiden suuntaan, olet menneet samaan juoneen. Siellä on niin paljon tällaista kaikenlaista toimintaa ja näin, että ei niillä jää edes aikaa enää evankeliointiin. Kaikki tämä muu vie heidän voimavaransa. Eli tänä päivänä pitää olla hyvin tarkka, kun lähetetään lähetystyön tekijöitä, että mihin me heitä lähetetään. Ovatko he menossa julistamaan sanomaa Kristuksesta vai menevätkö he jonnekin sosiaaliseen palvelukseen sinne maahan? Tässä olisi paljon asioita, mutta ajan voittamiseksi nyt ei niihin voi tarkemmin puuttua. Mutta yhden sellaisen tarkemmin vähän käsittely, yhden asian, joka on meille tärkeä nyt, jos me nähdään, ja me nähdään tällainen, minä uskon näin, että tämmöinen aito herätys tulee tämän valheherätyksen rinnalla. Se ei ole laaja eikä sellainen, mikä kohuttaa ihmisiä, mutta sieluja pelastuu. Ja niissä on avainasemassa juuri sellaiset seurakunnat ja henkilöt, jotka julistavat sanomaa, mihin Jumalan pyhä henki voi yhtyä. Ja lähtökohta tälle on yksi tärkeä asia se, että me julistetaan nyt sanomaa sillä tavalla, että ihminen voi uudesti syntyä. Te olette huomanneet viime aikoina, että tällainen termi kuin ratkaisu on tullut sen sijaan, että puhutaan parannuksesta. On tullut ratkaisuuskonto. Se on kyllä yksi osa parannusta, mutta se on osa, joka vielä ei todellisuudessa uudesti synnytä ihmistä. Ja haluaisin tätä hiukan käsitellä nyt. Nimittäin ratkaisuhan sisältyy kyllä parannukseen, mutta parannus on paljon syvempi tapahtumasarja kuin ratkaisu. Jos se ratkaisu vie parannukseen, niin silloin se on oikeaan suuntaan ja menee hyvään päätökseen, mutta jos tämä käsitys, mitä Raamattu tarkoittaa, että ihminen tulee uskoon, jää epäselväksi, niin tulee juuri niitä, mistä nämä Frank Manks ja William Booth näkivät, että on paljon ihmisiä ahtaan portin väärällä puolella. Juuri silloin, kun on nämä H-hetket, niin siellä on niitä, joista Matteus 7 sanoo, että Herra, Herra, emmekö me sinun nimessäsi toimineet? Ajaneet ulos riivoa ja parantaneet sairaita, tehneet monta voimallista tekoa. Ja Herra sanoo, että me en ole koskaan teitä tuntenut. Se on järkyttävä tilanne näille ihmisille. Todella järkyttävä. He luulivat palvelemansa Herraa, eivätkä olleet edes koskaan astuneet portista sisälle. Tai jos olivat astuneet, niin olivat tulleet sieltä takaisin. Ja sitten Raamatussa puhutaan aidosta herätyksestä, joka näkyy ilmestyskirja 3. luvussa. Siellä sanotaan näin, että koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin myös minä otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä, joka on tuleva yli koko maanpiirin koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Eli tämä joukko, tämä herätys, joka alkaa, niin sanotaan näin, että Jumala antaa sieltä saatanan synagogasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivät ole, ja saattavat heidät näiden eteen, jotka ovat Kristuksen palvelijoita, ja he polvistuvat ja tekevät parannuksen. Eli tämmöinen herätys käy rinnalla. Mutta siitä sanotaan ilmestyskirjassa näin, joka on meidän hyvä huomata, että se ei korota ihmistä tippaakaan, koska siinä sanotaan ilmestyskirja 3. luku ja jae 8 näin. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaari minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Ei ole mitään kerskaamista. Ei voi sanoa, että täällä on voimaa, tulkaa tänne. Koska se kaikki, mikä näkyy ja voima, niin se on Kristuksen voimaa. Se on Pyhän Hengen vaikuttamaa. Ja tämä Philadelphia joukko, joka on kuva seurakunnan ylösotettavasta morsiamesta, niin ei kerskaa voimalla, vaan se tuo vaan Kristusta. Aivan niin kuin Paavali siellä, 1. Korinttolaiskirje 4. luku, niin hänellä oli sanoma Kristuksesta. Ja hän meni ottamaan selvää. Siellä oli jo nimittäin tullut vähän tällaista menestysteologiaa, kun sanoi, että hän tulee ottamaan selvää noiden sanoista, että onko siinä voimaa, onko siinä todellista voimaa. Tänä päivänä puhutaan valtavasti voimasta, mutta siellä ei ole todellista voimaa alkuunkaan, vaan se on vaan suuria puheita. Koska nämä rahastavat ja tekevät tämmöistä itsekästä työtä, jossa vaan se ihmisen minä korostuu. Mutta tämä
herätys, mitä minä odotan tässä loppuaikana, kun nämä tilanteet alkavat kiristymään, niin on juuri tällaista, että ihmisellä tulee hätä sielusta, ja siinä meillä on sitten vastuu, että ohjataanko me heidät sisälle asti vai jätetäänkö siihen portin eteen. Ja nyt kun puhutaan tästä ratkaisusta ja parannuksesta, niin meidän on hyvä jatkaa tästä näin, että ratkaisu on tahtoelämässä tapahtuva päätös, ja se kyllä tarvitaan, se on osa. Mutta sitten kun aletaan miettimään, että mikä parannus on, niin se on tämän päätöksen moraalinen toimeenpano. Ja tämä puuttuu niin paljon tänä päivänä julistuksesta. Eli tämä moraalinen toimeenpano, että kun ihminen tekee ratkaisun, se velvoittaa ihmistä, joka rikkomuksia tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Ja nyt jos tapahtuu näin, että joku tulee alttarille, ja me siinä julistetaan synnit anteeksi, hän tekee ratkaisun. Mutta tämä elämä ei muutu tippaakaan, vaan se jatkaa sitä samaa elämää, niin se ratkaisu on jäänyt tyhjäksi, ei sillä ole mitään merkitystä. Ei Jumala lähde siunaamaan sitä ratkaisun tehnyttä sen tähden, että se jatkaa syntielämää, Jeesus vain tuli siihen mukaan. Vaan tämä moraalinen puoli pitää panna toimeen. Jos ajatellaan tätä tuhlaajapoika-vertausta, niin tuhlaajapoika teki siellä sikakaukalolla ratkaisun. Hän alkoi miettimään siinä omaa elämäänsä ja tunnusti, että hänen elämänsä on mennyt täysin pieleen. Ja oli siinä mielessä rehellinen. Hän käytti vapaan tahtoelämänsä siinä oikein ja teki oikean ratkaisun. Mutta jos hän ei olisi lähtenyt kävelemään siitä isän luokse, vaan olisi jäänyt sinne sikakaukalolle, niin siitä olisi mitään hyötyä ollut tuhlaipyä ratkaisusta. Ja nyt tänä aikana, niin minä olen ainakin huomannut, että paljon tänä päivänä jää tämmöisiä tilanteita, että tehdään ratkaisu, mutta elämä ei muutu. Ja silloin tulee suuri kysymys siitä, että onko mitään vanhurskauden hedelmää ja onko tämä ihminen uudesti syntynyt. Kun pyhä henki, totuuden henki tulee ihmiseen, se alkaa automaattisesti muuttaa sitä ihmistä. Se on ihan varma asia. Kun ihminen uudesti syntyy, niin Jumalan pyhä henki, joka tulee näihin meidän savikoteloihin asumaan, niin kyllä se alkaa murehtimaan heti niistä vääristä asioista. Ja vaikka ihminen ei tuntisi vielä raamattuakaan paljon minkään vertaa, niin hänen elämänsä alkaa ojentautumaan oikeaan suuntaan. Mä muistan, kun mä tämän Nicky Crutzin elämänkerrasta luvin siinä, kun hän kertoi siitä, että kuinka Jumalan pyhä henki alkoi häntä ohjaamaan, niin ei hän tiennyt vielä yhtään mistään mitään, mutta heti kun hän lähti sille samalle tielle, hän huomasi, että nyt meni jotain pieleen. Hänen sydämessään alkoi tulla murhetta, koska pyhä henki alkoi heti ohjaamaan oikeaan suuntaan. Ja tämä on ihan asia, kun näin tapahtuu. Nyt kun Raamattu alkaa puhumaan tästä parannuksesta, niin sehän lähtee ihan sieltä Jeesuksen toiminnan alusta. Apostolien teossa 3.19 sanotaan näitä, että tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois. Ja siellä Markuksen evankeliumissa jo ensimmäisessä, katson tästä Raamatusta, niin mä saan sen sana tarkasti, niin Jeesus aloittaa toimintansa, niin sanotaan täällä ensimmäinen luku, jakeet 14-15 näin. Mutta sitten kun Johannes oli pantu vankeuteen, meni Jeesus Galileaan ja saarnasi Jumalan evankeliumia ja sanoi, aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Hän aloitti toimintansa tällä tavalla, eli tämä on se järjestys, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Eli pitää kääntyä Jeesuksen puoleen. Ja siinä kun kuulee tämä evankeliumin sanoman, se on ilo sanoma tällaiselle syntiselle ihmiselle, niin hän vapautuu ja saa synnit anteeksi. Luukkaan evankeliumissa viimeisessä luvussa Jeesus ennen ylösnousemustaan opettaa opetuslapsia, niin hän sanoi näin, mä luen siitä vaikka jakeesta, se on luku 24, jakeesta 44 eteenpäin. Ja hän sanoi heille, tätä tarkoittivat minun sanani, kun minä puhuin teille ollessani vielä teidän kanssanne. Että kaiken pitää käymään toteen, mikä minusta on kirjoitettu Mooseksen laissa ja profeetoissa ja psalmeissa. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoitukset, ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä, kaikille kansoille alkaen Jerusalemista. Ja tämä on meidän tehtävä, joka jatkuu tänä päivänä aivan samalla tavalla. Nyt kun
sitten ihminen uudesti syntyy, Pyhä Henki tulee asumaan näihin meidän savikoteloihin, niin Raamattuhan sanoo monessa kohtaa sen, että ihmisen elämä muuttuu. Se muuttuu ja se tulee muuttua. Se ei ole kuitenkaan sitä, että ihminen alkaa sitä muuttamaan määrätietoisesti. Galattalaiskirjassa on nimittäin mielenkiintoinen kohta siinä, kun Paavali sanoi, että ne olivat langenneet armosta. Ihmeellinen sana, langeta armosta. Mutta kun armosana käsitetään oikein, niin mehän huomaamme sen, että niin kuin Tiituskirjassa sanotaan, että Jumala armo kasvattaa meitä hylkäämään se, mikä on maailmasta. Eli tämä tämmöinen Jumalan Pyhän Hengen voima ihmisessä alkaa viemään ihmistä oikeaan suuntaan. Ja se ei lähde sillä tavalla, se kuuliaisuus, että me sanotaan, että teet tätä ja teet tätä ja teet tätä. Galattalaisillahan meni siinä pieleen, että he alkoivat ottamaan näitä juutalaisia tapoja ja heillä alettiin sanomaan, että pitää tehdä vielä tätä, että sinä pelastut. Ja Paavali yritti palauttaa, että se armo, jonka he ovat saaneet, eli Pyhä Henki, Kristuksen veren puhdistamaan sydämeen, se alkoi kasvattamaan automaattisesti. Ja se piti lähteä kuuliaisuuden kautta, eikä tekojen kautta. Ja galattalaisia palautettiin jälleen niihin juutalaisiin tapoihin ja tekoihin. Ja nyt tämä lankeaminen armosta tarkoittaa tätä. Armohan ei koskaan kata syntielämää, eikä tule peitteeksi sille, mutta Jumalan armo kasvattaa meitä. Ja me saadaan kasvaa niin kuin semmoisessa levollisessa, rauhallisessa ilmapiirissä, kiitollisessa ilmapiirissä. Laaja armo ero on siinä, näin kuin katsoo uskovasta ihmistä, että toinen palvelee kiitollisuudesta ja toinen pakosta. Ja tämä kiitollisuuden palvelu, se on armossa kasvamista, koska tämä Jumalan tunteminen aiheuttaa ja vaikuttaa valtavaa kiitollisuuden velkaa Jumalalle. Mitä enemmän me tunnemme Jumalaa ja Jeesusta, Kristusta ja hänen työtä, armotyötään, niin se luo kiitollisen mielen. Minä tahdon kiitollisuudesta, Herra, tehdä tämä. Ja sen tähden kolossalaiskirjassakin Paavali opetti kolossalaisia siitä, että ei teille tarvitse pistää säätöjä, sanoa sitä ja tee sitä ja tee sitä. Ei sillä ole mitään merkitystä. Jos se tapahtuu sitä kautta, niin ei Jumalakaan kunnioita sellaista. Ja ei Jumala kunnioita sitä kautta, jos me pakosta annetaan Herralle rahaa. Vaan tämmöistä kiitollista mieltä Herra siunaa. Ja tämä kaikki lähtee tästä tahosta, että Pyhä Henki meissä saa vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Ja Jumala vie kyllä meitä eteenpäin. Mutta me tarvitaan siihen aikaa antaa Herralle ja lukea hänen sanansa, että hän voi vaikuttaa meissä. Ei se tule sillä tavalla, että me vaan kaikki aika käytetään maailmaan ja muihin asioihin, mutta Herralle ei anneta aikaa. Kyllä meidän tulee antaa hänelle aikaa. Armo ja rauha lisääntyy Jumalan ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Ja mitä enemmän me opimme tuntemaan häntä, sen kiitollisempi mieli meille tulee. Ja kiitollisuuden velka myös sitten kasvaa. Parannuksesta ja sen seurauksista sitten me voidaan vaan seurata sitä, mitä Raamattu sanoo. Esimerkiksi ensimmäinen Pietarin kirje, 4. luku, jakeet 3 ja 4. Pietari puhuu näin, että riittäähän, että menneen ajan olette täyttäneet pakanain tahtoa vaeltassanne irstaudessa, himoissa, juoppoudessa, mässäyksissä, juomingeissa ja kauheassa epäjumalan palvelemisessa. Sen tähden he oudoksuvat sitä, ette juokse heidän mukanansa samaan riettauden lätäkköön ja herjaavat. Eli tässäkin Pietari toi esiin, että tällainen muutos oli tapahtunut. Ja nyt ulkopuoliset alkoi herjaamaan heitä, että miksei te enää ole heidän kanssaan. He olivat uudesti syntyneet, seurasivat Kristusta ja sen tähden he eivät enää halunneet kulkea heidän kanssaan. Ensimmäinen korinttolaiskirje 6. luku, jakeet 9 ja 11 sanoo näin. Vai ettekö tiedä, etteivät väärät saa periä Jumalan valtakuntaa? Älkää eksykö. Eivät huorintekijät, ei epäjumalan palvelijat, ei avion rikkojat, ei hekumoitsijat, eikä miehimykset, eivät varkaat, ei ahneet, ei juomarit, ei pilkkaajat, eivätkä anastajat saa periä Jumalan valtakuntaa. Ja tuommoisia te olitte. Ei ne enää ollut. Ei korintolaiset enää ollut samanlaisia, jotka oli uudesti syntyneet. He olivat muuttuneet, koska Pyhä Henki oli muuttanut heidät. Mutta tänä aikana on se vaara, että oikeastaan mistään enää ei saa nuhdella. Mitä enää ei saa sanoa synniksi. Syntikäsitekin on muutettu sillä tavalla, että se on vain joku luonteen heikkous, että siitä pitää antaa sieluhoitoa tälle. Tästä on alkoholiongelma ja tämä on sielun tila tällainen, että se vaan hoidetaan sitä. On kysymys synnistä. Varkaat, ahneet niin edelleen, niin se pitää Jumala edessä tunnustaa synniksi ja kyllä Jumala voi auttaa, Jumala voi vapauttaa.
Ja Raamattuhan sanoikin siellä ensimmäinen Johanneksen kirja, ensimmäinen luku ja 9, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Eli Jumala edessä parannusta joudutaan julistamaan joskus uskovaisillekin. Jos siellä alkaa tie menemään vähän väärään, niin kyllä meidän täytyy sanoa, että tässä on hyvä tehdä parannusta, että sä saat voimaa ja saat rauhan sydämeen. Kyllä tänä päivänä on valtavan rikkinäisiä uskovaisia alttarilla, surullisia tilanteita. Ja kyllä kun niitä tutkitaan, niitä asioita, niin kyllä siellä jonkunlainen tällainen maailmaan meno on syynä. Ei Jumala vaikuta sellaista syyllisyyden tunnetta niin voimakasta, mitä vihollinen vaikuttaa. Pyhänkin kyllä murehtii, mutta saatana alkaa sitten syyttämään kaiken lisäksi. Ensin kun saa langitettua, niin sitten vielä syytös päälle ja siitä tulee valtavan kauhea huono olo sitten ihmiselle. Raamattu osoittaa myös sen, että kaikki eivät voi tehdä parannusta. Minkä tähden? Sen tähden, että he luulevat olevansa niin hyviä. On surullista, että tällaisia ihmisiä tänä päivänä on uskonnollisissa Suomessa paljon. Tämä uskonnollisuus on siinä mielessä niin vaarallinen, että se rokottaa sellaisella aivan niin kuin vastustuskyvyllä, että ei tarvitse pelastusta. Evankeliumi on ilo sanoma syntiselle ihmiselle. Ja ei Raamatusta löydy sellaista kohtaa, että ihminen voisi olla niin syntinen, että ei saisi anteeksi, jos hän nöyrtyy ja tulee Jeesuksen Kristuksen nimessä isä eteen. Kyllä Jumala syntisiä ihmisiä armahtaa, jotka katuvat, tekevät parannuksen, antavat elämänsä Kristukselle ja tunnustavat Jumalalle virheensä, niin kyllä Jumala ottaa vastaan Kristuksen Golgatan työn tähden. Se on niin täydellinen työ Jumala edessä tämä Jeesuksen Kristuksen sovintotyö, että se riittää. Jotenkin tuossa kun on sairaaloissa käynyt ja noissa vanhain kodilla ja nyt ei ole tullut vähän aikaa eteen, mutta kerrankin tuli semmoinen tilanne eteen, että tämä ihminen, vanha ihminen, joka oli jo hyvin sairas ja lähellä kuolemaa, niin ei kokenut sitä, että hän tarvitsee. Hän ei tarvitse Jeesusta. Hän on suorittanut kaikki asiat ja rituaalit sen mukaan, mitä on, ja armovälineet on hoitaneet hänen asiansa. Hän ei tarvitse muuta. Ja sitten kun luin lehdestä, että tämä ihminen oli kuollut, niin kyllä tuli surullinen tilanne. Kyllä me tarvitsemme jokainen Jeesusta. Sellaista ihmistä ei olekaan, joka ei tarvitse Jeesusta. Jumala eteen astua ilman Jeesusta, niin se on hirvittävä tilanne, kun Raamattu sanoo, että kukin tuomitaan sitten tekojensa mukaan, omien tekojensa mukaan, sen mukaan, mitä hän on tehnyt. Mutta me, jotka ollaan saatu armo ottaa vastaan Kristus, niin meitä ei tuomita meidän tekojemme mukaan, vaan Kristuksen armotyö, siellä kannettiin meidän synnit, meidän rikkomuksemme. Ja myös meidän sairautemme on sovitettu ja kannettu, että me saadaan kirkastettu ruumis. Mä ymmärrän tämän lopullisen toteutumisen ja täyttymisen sillä tavalla, että tämä kirkastettu katoamaton ruumis, niin siitä on myös se sovituksen sana, että meidät on parannettu. Eli se toteutuu 100% jokaisen uskovaisen kohdalla. Nyt se on vielä vajavaista, me saadaan vähän esimakua tästä, että Jumala parantaa ja armolahja toimii tälläkin alueella. Mutta sinä hetkenä, kun pasuna kajahtaa ja noustaa Jeesusta vastaan tuulin ja pilviin, niin jokainen meistä on terve, 100% terve. Meillä on kirkastettu katoamaton ruumis ja me noustaan Jeesusta vastaan tuuli ja pilviin. On ihana tilanne. Sitten sellainen ihminen, joka on kulkenut etsikkoaikoinsa ohitse. Kyllä Jumalan sana osoittaa selvästi sen, että ei Jumala iät ajat kutsu ihmistä pelastukseen. Toisia kutsuu kauan, toisia vähemmän aikaa. Ja silloin kun Jumala kutsuu, kyllä se on äärettömän tärkeä aika. Omalla kohdalla muistan sen, että tuli semmoinen tilanne, että minä niin kuin koin, että Jumala pistää meidät semmoiseen H-hetkeen, eli semmoiseen kulminaatiopisteeseen, jossa viimeinen mahdollisuus on vielä valita tai jättää. Ja en tiedä, onko se kaikilla niin konkreettisesti, mutta omalla kohdalla koin, että nyt on se aika. Että jos nyt tästä menee ohitse, niin sitten tämä kutsu kyllä loppuu. Silloin, jos sen ohitse menee ja Jumala lakkaa kutsumasta, niin sanalaskut ensimmäisessä luvussa sanotaan selvästi siellä niin, että sitten kun ihmisellä tulee hätä, hän on hylännyt ne kutsut, niin ei Jumala vastaa enää. Ei se ole sillä tavalla niin kuin luullaan, että ihminen saa milloin tahansa ottaa vastaan pelastuksen.
Ja se on valtava harhaoppi sellainen. Koska Jeesus sanoi, että kukaan ei voi tulla minun tyköneelle isä, joka on taivassa häntä vedä. Ja sanoo vielä, että ellei isä sitä hänelle anna. Siellähän sanotaan, että isä antaa pojalle, ja kun isä antaa sieluja ja ihmisiä pojalle, niin Jeesus pitää hyvän huolen. Hän ei heitä ketään pois. Jos ihminen itse ei lähde pois, niin hän ei heitä pois. Ja tällainen tapaus on surullinen tapaus, joka kulkee näiden etsikkoaikojen ohitse. Eräs sairaanhoitaja, voin sanoa, olisiko Eino Pasuna poika sanoi, että hän koki tällaisen tilanteen miehessä, joka tietti, että seuraavana yönä kuolee. Ja hän vielä yritti tälle puhua Jeesuksesta, niin hän vain pilkkasi. Ei ollut minkäännäköistä pelkoa edes siitä, että minun on menossa. Toisella on kyllä kuoleman pelko, mutta tällä miehellä ei ollut edes pelkoa. Eli se on vaarallista ajatella, että me hallitsemme tämän tilanteen. Sen tähden, jos nähdään ihminen, joka on Jumalan kutsussa, niin kyllä meidän täytyy sanoa vakavasti se tilanne, että tämä on tärkeä aika sun elämässäsi. Ei tämän tärkeämpää aikaa ihmisellä voi olla. Eräs meidän tuttu kertoi tilanteen, on voinut sen pian täällä sanoakin, niin oli tällaisessa kutsussa ja se oli talviaika, hän oli hiihtämässä, oli pitkään ollut Jumalan kutsussa ja aina estänyt ja siirtänyt ja siirtänyt, että hän tekee tuonempana sen ratkaisun ja parannuksen ja sitten kun hän hiihti siinä, hän näki, että niin kuin kyyhkynen lähti hänestä lentämään pois. Ja hänelle kirkastui heti, että nyt Pyhä Henki lähti nuhtelemasta, eli kutsumasta. Eli hän ymmärsi sen verran. Ja sanoi, että hänellä tuli valtava hätä, että nyt kun kutsu loppuu. Hän hiihti sinne metsään lujaa ja sanoi, että hän löi heti ensimmäisen kuusen juurelle polville ja huusi Herraa siellä, että älä jätä minua, minä annan nyt elämäni sinulle. Ja Jumala armahti tätä miestä, Jumala henki palasi ja pelasti ja hän uudesti syntyi sillä kuusen alla. Eli ei näillä asioilla ole leikkimistä eikä kannata siirtää, vaan kun nähdään tämmöinen Jumalan kutsussa oleva ihminen, niin rohkaistaan vaan, että ota Jeesus nyt vastaan. Anna elämäsi Kristukselle, tee parannus ja voima tulee. Kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Siinäkin on mielenkiintoinen muuten ajatus se, että kun siinä sanotaan, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman. Se on myös oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Ei siinä sanota niin, että ihminen siinä heti uudesti syntyy. Ei siinä uudesti syntymisestä puhuta mitään. Vaan se, että Jumala avaa sen mahdollisuuden, että ihminen saa tehdä parannuksia ja lähteä seuraamaan Herraa. Kyllä minullakin tapahtui paljon ennen jo tämä nöyrtyminen ja se lupaus, että Herra, minä haluan antaa elämäni sinulle, kun mä tein parannuksen. Oikein siinä, että nyt minä lähden seuraamaan Kristus sinua totuudessa, sanassa ja totuudessa. Eli siinäkin tehdään äkkiä virhe, että me heti aina sanotaan, että nyt sinä uudesti synnyit. Ei se aina ole näin, koska se on Pyhän Hengen työ. Ei me osaa sanoa sitä. Kyllä niitä on tullut vanha täällä alkuseurakunnan aikanakin virheitä. Noita Siimonikin kohdalla tuli virhe. Oli kastettu ja vasta Paavali sanoi sitten, että ei se ollut edes uudesti syntynyt vielä. Myöhemmin ehkä uudesti syntyi, ei Raamattu kerro siitä, mutta se on Pyhän Hengen työ 100%. Me vain voidaan tehdä se oma osuus. Me saadaan julistaa kyllä katuvalle Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi, mutta meidän tulee ohjata myös näillä sanoilla, että sun tulee nyt moraalinen ratkaisu tehdä tässä. Tämä on moraalinen päätös sinun kohdallasi. Jumalan puolelta asia on täysin selvä. Siellä on asiat kunnossa, koska Kristuksen veri on vain isä edessä. Mutta meille ihmisille jää tämä päätös, että minä tahdon nyt lähteä seuraamaan sanassa ja totuudessa. Siitä lähtee tämä opetuslapseustie. Me lähdemme kasvamaan Kristuksessa. Me olen ajatellut tätä tilannetta tällaisten vilpittömien ihmisten kohdalla, niin kuin monesti on teillekin kertonut äidinkin kohta, että kun äiti 20 vuotta lauloi kirkkokuorossa uudesti syntymättömänä, ja kun tuli uskoon, niin sitten kerroin äidille, että ootko sä uskossa, ja äiti sitten sanoi, että on. Ja enkä väitellyt, eihän minä voi sanoa, eikä me tiedä toisen sydämen tilaa, mutta sanoi vaan näin, kun ei ollut mitään koskaan tullut keskustelua hengellistä asioista. Mutta kun äiti oli rehellinen ja kysyi Jumalalta, että rukoili oikein, että onko minä uskossa, onko minä uudesti syntynyt, niin silloin Jumala alkoi vastaamaan äidin rukoukseen ja äidistä tuli syntinen ihminen, erittäin syntinen. 2 viikkoa hän oli niin syntinen, että koki oikein, kun Jumalan Pyhä Henki lähestyi, niin ihminen tulee syntiseksi. Ja se on armoa. Jumala osoittaa tällä, että me ollaan syntisiä. Jokainen on syntinen. Ja sitten kun äidille julistettiin Jeesuksen nimessä ja veressä synnit anteeksi ja hän halusi lähteä seuraamaan Kristusta, niin
hän uudesti syntyi oli niin iloinen ja oikein kertoi sitä siitä, että näin on. Ja hän alkoi todistamaan kirkkokuurokavereille, että hän on tullut uskoon ja kyseli heiltä, että oletko sä uskossa. Ja nämä on tärkeitä kysymyksiä. Yleensä ihminen, joka ei ole uudesti syntynyt, niin loukkaantuu siihen kysymykseen. Oletko sä uskossa? Siihen loukkaannutaan. Sehän on maailman ihanin kysymys. Mutta vihollinen on saanut siitä tällaisen asian. Kolmas asia on sitten on se, että jos ihminen on tehnyt pyhän hengen pilkan, ja vihollinen kyllä kiusaa näillä alueilla vähän jokaista uskoa jossain vaiheessa. Isän kohdalla, kun isä syöpäsairaana makasi sairaalassa, niin sotaveteraani, joka oli pahoja paikkoja ollut sodassa, niin alkoi kanssa sitten murehtimaan sitä ja sanoi, että hän on tehnyt pyhän hengen pilkan. Ja saatana kyllä yhtyy siihen hyvin äkkiä että, ja syyttää ja sanoo, isä oli vanhana tullut uskoon ja nyt kun teki kuolemaa siinä, niin sitten vihollinen kiusasi tällä alueella. Ja sitten Raamatusta katsottiin niitä ja mä luin isälle niitä kohtia, että se on alkuunkaan tehnyt pyhän hengen pilkkaa, että vihollinen vaan kiusaa. Silloin viimeinen oljenkorsi tämä, että jos saa ihmisen oikein masentumaan tässä ja tällä tavalla kiusaa. Ja Jumala, sitten armahtimme Vimpelissä, mä olin silloin Vimpelissä saarnaajana, niin rukoiltiin, että isä täyttyisi pyhällä hengellä. Pyhällä hengellä ja sitten eräänä yönä niin Jumala näytti varmaan näyn tai jonkun ilmestyksen, kun hän sanoi, että minä kävin taivaassa, paratiisissa. Isä kertoi, että hän kävi paratiisissa ja kertoi siitä ihanuudesta ja sellainen rauha oli laskeutunut isä ylle ja sellainen lepo oli sitten koko ne 2 viikkoa, mitkä isä vielä eli ja sitten muutti levollisesti taivaan kotiin. Ei pyhän hengen pilkkaa kovin helposti ihminen tee ja sitten joka tekee, niin minä uskon näin, että ei sillä enää minkäännäköistä kaipuutakaan ole, eikä tällaista. Että kyllä ne on mennyt sitten ohitse. Että me saadaan kyllä etupäässä rohkaista jokaista, joka tähän syytökseen joutuu. Ja monasti sairasvuotiailla vihollinen kiertää kaikella tavalla tämmöisten asioiden kanssa.